Koljama! Rakas joulupukki, saisinko joululahjaksi pari tonttua orjaksi? Olen ollut erittäin kiltti poika tänä vuonna, hymiö. No sitten saat! Mr. Maniac Kid! Uskotko humalaan känniin kaikki valtiaaseen krapula ja... No niin, tämä nyt vähän semmoista tiettyä. Pukkien tätä alueen loppuun on täällä kyllä pitkä taas, mutta ei ihan tämän tyylisiä. No okei, okay, pukki oli taistelemassa silloin siellä alakerran isäntää vastaan ja semmoista. Että no yritä ensi hainiin. No yritä joskus uudestaan, sorry kid. Akseli. No, hyvin yksinkertainen akseli. Hei arvon pukki, no taas kerran kiitos. Pukki tykkää, että vähän arvostusta. Sattuisitko tietämään, miltä märkä hiiri näyttää? Olen miettinyt tätä jo vuosikymmenen ajan, mutta en ole ikinä löytänyt vastausta. Olen kääntänyt jokaisen kiven ja kannon tuloksetta. Anagrammi ei näytä olevan. Onko tässä joku vitsi? Koska tämä on erittäin tyhmä, jos olet yrittänyt kymmeniä vuosia. Jos tämä on ollut sinulle pakko mieleen, että olet sitten halunnut hankkia hiirtä lemmikiksi. Ja sitten sitä vähän kastella ihan vaan pesu mielessä, niin olisit nähnyt miltä märkä hiiri näyttää. Että käytäpäs vähän nyt sitä mielikuvitusta. Kyllä semmoisen märän hiiren, kyllä se pitäisi onnistua. Meemil! Mikä emoji ei kuulu joukkoon? Oh. Haastetta pukille, okei. Okay. Täällä on paljon lumihiuta. No tuollahan se on. Mikä, oliko tässä mitään järkeä? No ihan sama. The best! Eli parhain. Vimmaan nutko usein, jos akillesjänteesi katkeaa tai vääntyy. No yleensä joo. Ponipoika 69. Hei pukki. Moi. Mitä mieltä olet? Kuuluuko ananas pizzaan? Pukin mielestä. Taas kerran pukki tykkää kaikista. Ei ihan kaikista, mutta melkein kaikkien maailmojen pizzoista. Pukin mielestä kanapizzassa ananas on kiva. Vähän tulee semmonen makeaa kanaa. Se toimii. Pukin mielestä se toimii, että joo. Hovi stereotypistä, että ananassille mitään helvetti. Mutta pukin mielestä kuuluu ponipoika. Kekspeks. Tuleeko lisää ove? Ei. Ei tule! Ei vittu nyt tuu! Kun koko ajan kysytään. Ehkä tulee, mutta tällä hetkellä ei tule. Ei tarvitse kysyä!